Mulla oli tuossa ajatuksena jo pari viikkoa sitten, että puhuisin tänään kiitollisuudesta ja ei ollut yhtään mielessä se, että tähän sijoittuu tämä kiitospäivä, amerikkalainen kiitospäivä, ja sitten en myöskään ollut tietoinen näistä suunnitelmista, mitä tällä ryhmällä on ollut. Mutta Pilvikki puhui viime sunnuntaina nöyryydestä, ja tämä mun aiheeni kiitollisuus on myöskin hyvin lähellä sitä hänen aihettaan. Nöyryys nimittäin synnyttää kiitollisuutta ja ylpeys kiittämättömyyttä. Tuolla viidennessä Mooseksen kirjassa on Mooseksen tällainen jäähyväispuhe. Ja siellähän sitten Jordanjoen itärannalla puhuu Israelin kansalle ja hän kuvailee niitä joen toisella puolella olevan luvatun maan rikkauksia, sen puroja ja lähteitä ja kuinka se on vehnän, ohran, viiniköynnöksen, viikunapuun ja granaattiomenapuun maa, oliiviöljyn ja hunajan maa. Hän sanoo, että siinä maassa teidän ei tarvitse elää puutteessa, vaan teillä on kaikkea, mitä te tarvitsette. Sen maan kivet ovat rautaa ja sen vuorista voi louhia kuparia. Tämän kuvailunsa jälkeen hän sitten kehottaa kansaa nöyrään kiitokseen 8. luvun jakeessa 10. Ja sanoo, että kun syötte itsenne kylläiseksi, kiittäkää Herraa Jumalaanne siitä hyvästä maasta, jonka hän on teille antanut. Tuo luettelo, kaikki mitä Mooses on tähän mennessä maininnut, nämä purot ja lähteet ja vilja ja viiniköynnöksiä kasvava maa ja rikkaat malmiot, ne ovat, kuvaavat sellaista kansalle tulevaa lahjaa, johon sillä ei ole minkäänlaista omaa ansiota, eivätkä he anna siihen mitään omaa panosta. Ja tällaisesta hyvästä, mikä tulee lahjaksi, on hyvin luonnollista olla kiitollinen. Mutta sitten, kun he asettuvat asumaan tuohon maahan, tuohon hyvään maahan, niin he alkavat kehittämään sitä ja rakentamaan sitä. Ja näiden omien ponnistusten ja työnteon seurauksena he vaurastuvat. Ja kun vauraus lisääntyy oman työn tuloksena, niin on vaarana langeta ylpeään ja itseriittoiseen kiittämättömyyteen. Niinpä Mooses sitten varoittaa jakeessa 13-14, että kun saatte syödä itsenne kylläiseksi, kun rakennatte kauniita taloja ja asutte niissä, kun nautakarjanne, lampaanne ja vuohenne lisääntyvät, kun teille kertyy hopeaa ja kultaa ja koko omaisuutenne kasvaa, varokaa tulemasta ylpeiksi ja unohtamasta Herraa, Jumalaanne, joka vei teidät pois Egyptistä, orjuuden maasta. Sen varoituksensa jälkeen Mooses palaa sitten siinä puheessaan ajassa taaksepäin niihin ihmeisiin, joita hän on kokenut siellä käärmeitä ja skorpioneja ja kuhisevassa autiomaassa viimeisen 40 vuoden aikana. Hän sanoo, että autiomaa, jossa he vaelsivat, oli vedetön, mutta kovasta kalliosta alkoi virrata vettä. Siellä ei kasvanut mikään, mutta Jumala ruokki heitä taivaasta tulevalla mannalla.
Ja oli aivan selvää, että autiomaassa kukaan ei voisi, ei ollut mitään sellaista mahdollisuutta selvitä omin avuin. Varsinkaan, jos siellä oli kokonainen kansa. Kun Mooses sitten pitää sitä puhettaan, niin autiomaan vaihe on tässä siinä vaiheessa jo takana ja edessä on siirtyminen hyvään maahan. Ja siellä hyvässä maassa heille voisi syntyä illuusio siitä, että siellä he selviävät omin avuin ja menestys on heidän omaa ansiotaan. Niinpä Mooses sitten seuraavaksi vakuuttaa, että vaikka kansan tuleva hyvinvointi luvatussa maassa tulee olemaan heidän oman työnsä hedelmää, niin heidän voimansa ja kykynsä luoda hyvinvointia tulee Herralta. He ovat edelleen riippuvaisia hänestä. Siellä jakeissa 17 ja 18 hän sanoo, että älkää siis kuvitelko, että olette omin voimin ja omilla kyvyllänne hankkineet itsellenne tämän vaurauden. Muistakaa Herraa Jumalaanne. Hän yksin antaa teille voimaa hankkia vaurautta. Hän täyttää nyt lupauksensa, jonka hän valalla vahvistaen antoi esi-isillenne. Ajan mittaan kaikki hyvä muuttuu helposti itsestäänselvyydeksi, varsinkin runsauden keskellä, ja ihmisestä voi tulla itseriittoinen. Ja tämmöinen itseriittoisuus synnyttää kiittämättömyyttä. Ilmestyskirjan kirjassa on ne kirjettä seitsemälle seurakunnalle, ja niistä viimeinen Laodikia oli itseriittoisuudessaan kiittämätön. Ilmestyskirja 3.17 sanotaan, että sinä kerskut, että olet rikas, entistäkin varakkaampi, etkä tarvitse enää mitään. Et tajua, mikä todella olet, surkea ja säälittävä, köyhä, sokea ja alaston. Sitten siinä sanotaan vielä, että tämä kiittämättömyys heidän elämässään oireilee penseytenä. Ilmestyskirja 3.15 ja 16. Minä tiedän sinun tekosi, sinä et ole kylmä etkä kuuma, kumpa olisitkin kylmä tai kuuma. Mutta sinä olet haalea, et kuuma etkä kylmä, ja siksi minä oksennan sinut suustani. Tällainen passio, sydämen sisimmän palo puuttuu, koska kiitollisuus puuttuu. Jeesus sanoi sillä tavalla, että joka on saanut paljon anteeksi, rakastaa paljon, ja joka on saanut vähän anteeksi, rakastaa vähän. Siis joka kokee saaneensa paljon anteeksi, on täynnä kiitollisuutta, ja kiitollisuus synnyttää rakkautta. Tuo vuosittain julkaistavan World Happiness Reportin mukaan suomalaiset ovat 6. vuotta peräkkäin maailman onnellisin kansa. Raportissa käytettiin onnellisuuden arvioimisessa 6 avainmuuttujaa. Ne olivat elintaso, sosiaalinen tuki, terveiden elinvuosien odote, vapaus tehdä elämän valintoja, anteliaisuus ja vapaus korruptiosta. Kun noiden 6 asian toteutumista eri maissa vertaillaan, niin Suomi on sitten siinä vertailussa pärjännyt parhaiten.
Mutta ehkä nuo kuusi muuttujaa ovat pikemminkin hyviä syitä olla onnellinen kuin takeita siitä, että niistä nauttiva henkilö olisi onnellinen. Mutta yksi sellainen tekijä, joka aivan varmasti voi mitata ihmisen onnellisuutta. Ja se tekijä on juuri tämä meidän tämän päivän aiheemme, kiitollisuus. Kiitolliset ihmiset ovat onnellisia ja kiittämättömät ovat onnettomia. Jos matalan elintason, kehnon sosiaaliturvan ja alhaisen eliniän odotteen maassa asuu kiitollinen ihminen, niin hän on onnellinen ihminen. Ja jos korkean elintason hyvinvointivaltiossa asuu kiittämätön ihminen, niin hän on onneton ihminen. Jos suomalaiset ovat maailman onnellisin kansa, niin ovatko suomalaiset siis maailman kiitollisin kansa? En tiedä, toivottavasti, mutta ainakin meillä olisi aihetta kiitollisuuteen. Mutta jos lukee päivän lehden tai katsoo uutisia, niin niistä välittyvä tunne ei ole useimmitenkaan kiitollisuus, pikemminkin tyytymättömyys. Mä luin vastikään tällaisen lauseen. Asia, joka erottaa etuoikeuden oikeudesta, on kiitollisuus. Mitä tuo lause tarkoittaa? Jos minä koen itseni etuoikeutetuksi, kun minulle annetaan jotain hienoa tai kun minut huomioidaan jotenkin erityisellä tavalla, niin olen siitä tavattoman kiitollinen. Mutta jos taas koen olevani siihen oikeutettu, niin minä vaadin sitä, en välttämättä ääneen, mutta sisimmässäni. Ja jos minä en sitä saa, niin olen vihainen ja katkeroidun. Englanniksi puhutaan entitlement culture, entitlement kulttuurista. Se on sellainen, minä olen oikeutettu, minulle kuuluu, olet minulle velkaa kulttuuri. Se on asenne, jossa me ajatellaan, että toiset ihmiset, yhteiskunta, yritykset ja viranomaiset ja niin edelleen ovat meille jotakin velkaa. Ja tässä velkomiskulttuurissa me koemme itsemme oikeutetuksi johonkin ja pidämme sitä itsestäänselvyytenä. Ja me keskitytään paremminkin siihen, mitä meille ollaan velkaa, kuin siihen, minkä panoksen me voisimme itse antaa. Tällainen minä olen oikeutettu, minulle kuuluu, olet minulle velkaa, velkomiskulttuuri, on kiittämättömyyden kulttuuri. Ja kiittämättömyyden kulttuurista kehittyy katkeruuden ja kaunan kulttuuri. Kiittämättömyys on kuin kannabis. Kannabiksen käyttöä monet pitävät sellaisena harmittoman nautintoaineen käyttönä. Mutta kannabikseen liittyvän porttiteorian mukaan tuo pilven pössyttely on portti vaarallisempien aineiden käyttöön. Ja tämä porttiteoria sopii hyvin kiittämättömyyteen. Kiittämättömyyskin voi tuntua aika harmittomalta. Ehkä me ajattelemme sitä pelkästään huonona käytöksenä. Mutta todellisuudessa kiittämättömyys on vakava synti. Kiittämättömyys on sairauden aiheuttaja, jonka oireita ovat monet muut ja seurauksia ovat monet muut synnit. Kateus, viha, katkeruus, röyhkeys, ylpeys, itsekkyys, himot ja monet muut.
Usein nämä synnit eivät esiinny yksittäin, vaan yhdessä ryppäinä. Kateellinen ihminen on myös ylpeä, vihainen ja katkera. Niistä muodostuu tällainen negatiivisten tunteiden rypäs. Ja tunteet siirtyy sitten ajatuksiin, kun ylpeitä, vihaisia ja katkeria ajatuksia aletaan kehrätä, niin niille tunteille alkaa löytyä hyviä perusteluja, semmoinen oikeutus. Ja sen seurauksena syytöksiä toisia ihmisiä kohtaan. Kiittämättömyys myös johtaa epäjumalan palvelukseen. Roomalaiskirje 1:21 sanotaan, että vaikka he ovat tunteneet Jumalan, he eivät ole kunnioittaneet ja kiittäneet häntä Jumalana, vaan heidän ajatuksensa ovat käyneet turhanpäiväisiksi ja heidän ymmärtämätön sydämensä on pimentynyt. He väittävät olevansa viisaita, mutta ovat tulleet tyhmiksi ja ovat vaihtaneet katoamattoman Jumalan kirkkauden katoavaisten ihmisten, lintujen, nelijalkaisten ja matelijoiden kuviin. Kiittämättömyys Jumalaa kohtaan saa ihmiset kiittämään ja palvomaan epäjumalia. Ikään kuin uudelleen kohdistavat kiitollisuutensa Jumalasta Jumalan kuviin. Kun sen oikeasta kohteesta se siirtyy sellaiseen, jolle se ei kuulu, niin Raamattu kutsuu sitä epäjumalan palvonnaksi. 10 käskyä alkaa varoituksella epäjumalan palvonnasta. Siellä sanotaan, että minä olen Herra, sinun Jumalasi, sinulla ei saa olla muita jumalia. Sitten ne 10 käskyä päättyy kahteen tällaiseen käskyyn kuin älä himoitse lähimmäisesi omaisuutta, älä himoitse lähimmäisesi puolisoa, työntekijöitä, karjaa, äläkä mitään, mikä hänelle kuuluu. Sellainen arvo, jota nämä 2 viimeistä käskyä suojaavat, on juuri tämä kiitollisuus. Jos nuo kieltomuotoon kirjoitetut käskyt käännetään positiivisiksi, niin niissä kehoitetaan minua olemaan kiitollinen omasta omaisuudestani, puolisostani, työntekijästäni, tekijöistäni ja niin edelleen. Tai itse asiassa siinä kehoitetaan olemaan kiitollinen, vaikka minulla ei edes olisi omaisuutta, puolisoa, työntekijöitä ja etten kiittämättömänä himoitsisi toisen omaa. Tuolla ensimmäisen tessalonikalaisen kirjeen 5. luvussa jakeessa 18 sanotaan, kiittäkää joka tilassa. Uudessa käännöksessä sanotaan, kiittäkää kaikesta, mutta se teksti ei itse asiassa kyllä sano sen, että kiittäkää kaikessa eikä kaikesta. Ja ainakielisessä Raamatussa sanotaan, että kiittäkää kaikissa olosuhteissa, ei kaikista olosuhteista. Ja Filippiläiskirjeen 4. luvussa jakeessa 6 sanotaan, että älkää mistään murehtiko, vaan kaikissa, eli kaikissa olosuhteissa, saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Miksi kaikissa olosuhteissa voi olla kiitollinen? Koska Jumala on siellä. Kun Israel oli siellä autiomaassa
niin jos heidän sydämensä ja ajatuksensa olisivat olleet Jumalassa, niin heillä olisi säilynyt tuo rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi ja jo varjellee meidän ajatuksemme. Mutta he näkivät vain olosuhteensa ja siksi napisivat. Meidän tulee olla kiitollisia kaikissa olosuhteissa, koska Jumala synnyttää hyvää jopa pahoissa olosuhteissa. Jos jostakin asiasta tulee minulle niin keskeinen ja välttämätön, että ilman sitä tuskin voin elää, niin se muodostuu minulle epäjumalaksi. Palvontani, kiitoksenne kohteeni on silloin uudelleen kohdistunut. Se on siirtynyt Jumalasta siihen asiaan, jota ilman minä en tunne voivani elää. Niinpä siitä asiasta on tullut mulle silloin epäjumala. Jos me palataan takaisin siihen kymmenen käskyn ensimmäiseen käskyyn, siihen varoitukseen epäjumalan palveluksesta, niin kuin me luettiin äsken tuosta roomalaiskirjeestä, että kiittämättömyys johti epäjumalan palvelukseen. Ja kun kiitosta ja kunniaa ei anneta Jumalalle, niin silloin se annetaan jollekin muulle. Vastikään edesmennyt amerikkalainen pastori Tim Keller kirjassaan Counterfeit Gods, eli väärennetyt jumalat, teki tällaisen jaon tämmöisissä epäjumalissa, ja hän kirjoittaa syvällä olevista epäjumalista ja pinnalla olevista epäjumalista. Ne syvällä olevat epäjumalat ovat sellaisia meidän sisäisiä motivaatioitamme, jotka ovat turmeltuneet. Ne voivat olla ihan hyviä asioita, mutta ne ovat saaneet väärän aseman meidän elämässämme. Päässeet sellaiseen määräävään asemaan. Tuossa listassa on 4 tällaista syvällä olevaa epäjumalaa. Ensimmäisenä valta, vallan halu. Joitakin motivoi valta ja vaikuttaminen. Se itsessään ei ole mikään paha asia, että haluaa olla vaikuttaja. Mutta jos se on sellainen, mutta sen tulee olla oikealla paikalla. Ja jos se tulee joksikin sellaiseksi tärkeimmäksi, minua motivoimaksi asiaksi, niin silloin se syrjäyttää Jumalan ja sitten siitä tulee se ykkösasia. Toisilla ihmisillä se on hyväksyntä, niin että elämä tuntuu merkitykselliseltä vain, jos joku rakastaa minua ja jos joku huomioi minut. Ja semmoinen hyväksynnän tarvekin itsessään on ihan ok. Me kaikki kaivataan sitä, että me koetaan, että sitä hyväksyntää, mutta sekin voi vääristyä ja ottaa sellaisen ajajan paikan. Ja sitten mielihyvää, nautinnon halu, niin että elämän laatu riippuu siitä, kuinka paljon nautintoa se minulle tuottaa. Ja neljäntenä on sitten tuo kontrolli. Turvallisuuden tarve, semmoinen hirvittävä tarve kontrolloida ja hallita omaa ympäristöään. Jokaisella näillä syvällä olevalla epäjumalalla, vallanhalulla, hyväksymällä, mielihyvällä ja kontrollilla on omat niille ominaiset pelon aiheet ja täyttymyksen toiveet. Esimerkiksi, jos jollain ihmisellä on voimakas vallanhalu, niin he eivät piittaa siitä, jos heistä ei nyt erityisesti tykätä heidän valtapyrkimystensä tähden. Se ei ole heidän pelkonsa.
Ihmiset, joilla on kovaa hyväksytyksi tulemisen tarve, taas eivät välitä, vaikka heillä ei olisi juurikaan valtaa, kunhan vaan kaikki tykkäävät heistä. Nämä pinnalla olevat epäjumalat ovat sellaisia asioita, joiden kautta sitten sellaiset, niin sitten on sellaiset pinnalla olevat epäjumalat, ja ne ovat sellaisia, joiden kautta syvällä olevat epäjumalat etsivät täyttymystä. Esimerkiksi se voi olla rahaa. Rahaa voi olla vallan väline, tai sillä voidaan myöskin hakea hyväksyntää ja arvostusta. Jotkut tavoittelevat sitä mielihyvän tähden, jotta voisivat maksimoida nautintonsa. Ja jotkut haalivat sitä tunteakseen olonsa turvalliseksi. Rahaa on heidän turvansa. Kellerin esimerkki syvällä olevista epäjumalista ja pinnalla olevista epäjumalista hän kertoo esimerkkinä siitä eräästä miehestä. Tämä mies oli sellainen, joka vietteli naisia, ja kun hän oli sitten saanut heidät vieteltyä, niin hän dumppasi heidät. No sitten tämä mies tuli uskoon, ja naiset jäivät, mutta sitten tämä mies näissä kristillisissä kuvioissa tuntui, että hän pyrki jokaisessa ryhmässä johtoon, haki valtaa, ja se toiminta, miten hän sitä teki, niin oli tuhoisaa. Ja Keller kertoo, että kun hän sitä sitten mietti, niin kerran hän tajusi, että ennen uskoon tuloa seksi oli ollut tälle miehelle vallan väline. Toisin sanoen, seksi oli ollut pinnalla oleva epäjumala, jota syvällä oleva epäjumala nimeltä vallan halu käytti. Ja uskoon tultuaan tuo mies luopui tuosta pinnalla olevasta epäjumalasta seksistä, mutta syvällä oleva vallan halun epäjumala jäi. Ja nyt se sitten alkoi ilmetä tällaisena valtapyrkimyksenä hengellisissä kuvioissa. Tuo sama pinnan alla oleva epäjumala, seksuaalinen viettely, voi jollakin toisella ihmisellä olla aivan muu kuin syvällä olevan vallanhalun epäjumala. Ihmisellä, jonka syvällä oleva epäjumala on vääristynyt hyväksynnän hakeminen, niin hänelle seksi ei ole tapa osoittaa valtaa, vaan tapa hakea hyväksyntää. Niinpä sellainen turva ja perusta meidän kiitollisuudellemme on se, että me, niin kuin Johannes kirjoittaa, kavahdamme epäjumalia ja niin, että noudatamme tätä ensimmäistä käskyä. Minä olen Herra sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia. Kiitollisuus ja kunnioitus kuuluvat myöskin yhteen. Kiittämätön ihminen on epäkunnioittava toisia kohtaan. Jos me palataan niihin 10 käskyyn, niin siellä 4. käskyssä sanotaan, että kunnioita isäsi ja äitiäsi. Jos minä en kunnioita isääni ja äitiäni, niin minä en myöskään ole heistä kiitollinen. Ja traagista siinä on se, että kunnioituksen puute kostautuu minulle itselleni. Jos en ole kiitollinen vanhemmistani ja pidä heitä kunnioitettavina, niin se syö minun itsenikin oman arvon tuntoa, koska mulla ei ole sen kummemmat vanhemmat. Jos en kunnioita heitä, niin silloin en koe osallisuutta siihen heidän kunniaansa. Sama koskee kaikkia muitakin suhteita.
esimerkiksi puolisoa. Jos kunnioitan häntä, niin olen kiitollinen hänestä ja minä tulen silloin osalliseksi hänen kunniastaan. Sama koskee ystäviä ja myöskin seurakuntaa. Tuolta Korinton seurakunnasta Paavali toteaa, että heidän joukossaan ei ollut montakaan sellaista, joita mikään ulkopuolinen taho olisi pitänyt arvossa. Mutta siihen Paavali toteaa, että Jumala pitää arvossa juuri sitä, mitä maailma ei arvosta. 1 Korintolaiskirja 1:28 sanotaan, että mikä maailmassa on vähäpätöistä ja halveksittua, mikä ei ole yhtään mitään, sen Jumala valitsi tehdäkseen tyhjäksi sen, mikä jotakin on. Kiittämättömällä ihmisellä on myöskin kaksoisstandardit. Hän sallii itselleen oikeuden olla epäkunnioittava toisia kohtaan, mutta hän ei salli, että toiset ovat epäkunnioittavia häntä kohtaan. No, miten minä voisin tulla kiitolliseksi? Varmaan sellainen ensimmäinen asia on anteeksi antaminen. Katkeruus ja velkominen riistävät meiltä kiitollisuuden. Toiseksi kiittäminen. Kiitollisuus on tunne, voi olla myös asenne, mutta kiittäminen on jotain sellaista, mitä minä teen. Eli kiittämällä me voimme synnyttää kiitollisuutta. Kiitos voi joskus olla semmoinen spontaani reaktio, kun mulle tehdään jotakin hyvää tai osoitetaan jotakin arvostusta tai jotain tällaista. Mutta sitten niinä hetkinä, jolloin mitään tällaista spontaania reaktiota ei synny, niin se on valinta. Ja aivan samalla tavalla kuin ylistyskin on sekä sellainen, että joskus oikein, kun Jumala koskettaa, niin se saa meidät jubileeraamaan ja ylistämään. Mutta sitten toisena hetkenä ei oikein tunnu miltään, mutta silloin se ylistys, kun minä valitsen sen, niin se alkaa synnyttää sitten minussa sitä jubileerausta. Ja samalla tavalla se valinta, kun me valitsemme kiittämisen, niin se alkaa synnyttää meissä kiitollisuutta. Myöskin muisteleminen on sellainen asia, joka synnyttää kiitollisuutta. Mooses muistutti kansaa niistä Jumalan teoista siellä autiomaassa. Ja vielä tyytyväisyyden opettelu. Filippiläiskirja 4:11-13. Paavali kiittää siellä filippiläisiä heidän huolenpidostaan, siitä miten he ovat pitäneet hänestä huolta. Ja sitten kun hän on sen kiitoksensa siinä esittänyt, niin hän sitten sanoo, että tällä en tarkoita sitä, että kärsin puutetta, koska olen oppinut tulemaan toimeen sillä, mitä minulla on. Tunnen köyhyyden ja hyvinvoinnin. Olen tottunut kaikkeen ja kaikenlaiseen. Syömään itseni kylläiseksi ja näkemään nälkää. Elämään runsaudessa ja puutteessa. Kestän kaiken hänen avullaan, joka antaa minulle voimaa. Hän sanoo, että hän on oppinut tulemaan toimeen sillä, mitä hän on. Hän on oppinut olemaan tyytyväinen. Eli se kertoo siitä, että jos hän on oppinut, niin jossain vaiheessa hän ei ole vielä osannut. Mutta sitten kun hän on siellä kaikkien koetusten keskellä saanut
joutunut haastetuksi niissä asioissa, niin sitten hän on oppinut lisää ja lisää siitä, että hän on tyytyväinen kaikissa olosuhteissa. Sitten hän vielä päättää tämän, että filippiläisellä ei tule se tunne, että olisiko sitä nyt tarvinnut sitten auttaa, kun se on tyytyväinen muutenkin, niin sitten hän sanoo, että te teitte silti hyvin, kun autoitte minua vaikeuksissani. Ja niinpä, kiitollisuus. Raamattu on täynnä kehoituksia kiittämiseen ja ne on sellaisia asioita, jotka määrittää meidän elämän laatua. Niinpä kiinnitetään katseemme Jumalaan ja siihen, että mitä hän on meille, ei ainoastaan mitä hän on meille tehnyt, vaan kuka hän on, ja se synnyttää meissä kiitollisuutta.